We interrupt this program for important bulletin. Päivää kaikille ihmisille ja lukuisille uutisten katselijoille. Tänään täällä on paikalla Laama, kaupan suurin fani Matti Pertinkulli. Mitä olette mieltä Laamakaupasta, Matti Pertinkulli? Korot, on ihan Laamakaupassa hyvät. Pallin lämmittimet tarjolla, vain yksi pallin lämmitysmasina. Voisitteko istua alas, hyvä herra Pertinkulli? No onks nyt parempi? Nyt kun olis pallin lämmitin.